Sinä se osaat ottaa kaiken irti tästä. No minä ajattelin, kun mä oon meinannut pestä, niin mä ajattelin, että täällä on hyvä pestä. Ootko milloin valtamaantiellä viimeksi pessy? On siitä... En mä tässä oo, mutta tuolla toisessa paikassa. Siellä mä oon pesty joskus 5 vuotta sitten. Minkälaisia ne on palokunnan tehtävät tällä hetkellä Lapualla? Kuten kuvassa näkyy, että ennen sammutettiin pelkästään tulipaloja, mutta nyt on tullut pelastustoiminta kuvaan erittäin voimakkaasti. Minkälaisia pelastustehtäviä? No, esimerkiksi eläinten pelastamista. Sitten sanotaan, että kun tämä tulvatilanne alkoi, niin oli pojat mennyt rohkeasti niin jäälautalle ja jouduttiin sinne menemään hätään, mutta onneksi ei tarvittu ryhtyä tosi toimenpiteeseen, he pääsi itse siitä rantautumaan. Kylläkin, eivät selvinneet kastumatta. No me ajellaan nyt sitten omalla veneellä perässä sinne Kaunissaareen. Joo, minä menen edelleen, tulkaa perässä. Murra jäät. Murrataan jäät. Ohitimme rikkirevityn tulvapenkereen matkalla Lapuanjokea pitkin saarekkeeksi Vesiaavan keskelle jääneeseen Kaunissaareen. Penkereen tehtävänä on pitää vedet pois pelloilta ja asumuksista. Kun vesi alkoi nousta Lapuan keskustan kellareihin, penger kaivettiin auki ja tulva peitti maatilat. Vesi nousi rajusti eikä väestöä ehditty varoittaa teiden katkeamisesta. Seudun asukkaat jäivät mottiin. Semmoista käsitettä on julkisessa sanassa paljon viljelty kuin tulvan suojelu. Mitä se on teidän kannalta? No kyllä mun mielestä ei tulvia pitäisi Etelä-Pohjanmaalla suojella, päinvastoin ne pitäisi ajaa merehen ja ruveta suojelhoon ihmisiä. Joo, kyllä tämä nyt on jo nähty, tämä tällainen, minkälaista se on, kun vain tulvia suojellahan. Eihän tämä nyt ole mistään kotoisin, hyvät ihmiset, sen tähden. Kyllä se nyt on oikeassa paikassa, tuolla joessa ja järvissä ja meressä tuo vesi, eikä täällä ihmisten päällä. Mulle kerrottiin, että kun kaupunginjohtajan kellari rupesi tulee vettä, niin sitten laskettiin tänne. No kyllä, näin. Se on puhe ollut ja meillekin on sanottu, että flyykelijalat on ruvennut kastumaan, mutta kun me olemme sitä mieltä, että olisi tehdä flyykelille pitemmät jalat, niin ei me oikein ole tyytyväisiä siitä tosiaan, että jos sen tähden meidät vesitetään täällä. Insinöörihän on tietenkin maailman viisain ihminen, mutta kyllä sitä tulee virheitä vaikka kelle. Sanoit, että hevonenkin erehtyy 4 jalalta, niin mitä sitten ihminen 2 jalalta? Paikallinen asukas, joka on aina nämä tuluvat nähnyt, niin tietää kanssa aika paljon niistä. Meinaatte, että laskutikkumiehen kannattaisi joskus käydä kyselemässä? No kyllä joskus. Te kun maidolla elätte, niin millä tavalla se maito nyt sitten hoitaantuu tältä tilalta pois? No sitä ei ole nyt viety millään pois viikon aikana, että likakaivoon on kaadettu ja kissoja ja vasikkoja lihotettu. Ja annettu vähän vielä koirallenkin sitä. Ja mä uskon vähän, että meillä on Suomen valkoisin likakaivo tänä päivänä. Ja tyytyväisiä kissa. Ja kissat on tyytyväisiä ja tietenkin ajattelevat, että kestääs vaan tuluva kauan.
Sompin talossa Ylistaron Kitinojalla on eletty jo 1 tulvaviikko. Tilanne on kestämätön. Karja on navetassa selkä katossa kiinni, eikä permantoa pystytä enää korottamaan. Eläimet on nyt siirrettävä kilometrien taakse kuivalle maalle. Isäntä on saanut edellisenä yönä sydänkohtauksen. Hänet kuljetetaan poliisin veneellä hoitoon. Tilalle tulevat pioneerit, palomiehet ja karjan kuljettajat. Sydänsairas maanviljelijä hyvästelee vieraat tulijat. Joo, kyllä se olisi semmoisia terveisiä, että ne tekisi tosissaan sitä vesisuunnitelmaa, ettei se olisi semmoista, että ylhäältä päin vaan aletaan painamaan vettä tänne. Kun laskuakin ruvetaan kaivamaan, niin sitähän ruvetaan joesta päin kaivamaan, eikä ylhäältä päin. Ja tässä keväälläkin olisi ollut pari ennen kuin nämä tulvat tuli, niin olisi ruvettu joesta päin ampumaan näitä jäitä. Ja minä käyn Seinäjoella siitä puhumassa, mutta eihän ne sitä ottanut ollenkaan vakavasti. Missä päin te Seinäjoella kävitte puhumassa siitä? Jokitoimistossa. En minä ole semmoisen hoitoon ollenkaan tyytyväinen. Jotta pari olisi, kun ei olisi tehty mitään. Ei tällaisia ikään tulvia ole ennen ollut.